lähden kiihdytetään nyt kohti Yläilmoja ja Otavan suuntaan ollaan lähössä ja maisemakuvia teen ylhäältä, että ja nyt noustiin Yläilmoihin, että kierroksia on 2400 mittari näyttää ja hieno lentosää on tosiaan, että Otava on tosiaan ihan tossa Mikkelin lähetyksen pien paikka, että sinne suunnataan nytten ja tämmönen pieni lentolenkki tässä tehdään ja toivottavasti ääneni kuuluu tosiaan sitten sinne, että tässä jonkun aikaa teen, tai jonkun pienen tämmösen lentovideopätkän teen tästä ja siinä on joku järvi siinä, mihin zoomasin ja joku Korpijärvi on siinä, joo. Ja hienoa metsäseutua on siinä, kuten näkyy ja joku pieni välillä tulee jotain pieniä rätinä ääniä, niin kuin äsken huomasitte, niin silloin maataloja näkyy siellä. Zoomataan vähän lähemmäs, siinä näkyy maataloja. Onko siinä nyt vissiin Otavan tie luultavasti tuossa, niin nyt zoomasin tuo tietos näkyy, niin se Otava tosiaan, että semmonen pieni taajama. Ja siinäkin on joku pieni järvi tuossa. On mihin kuvaan nytten, niin en nimeä satu tietämään, mutta tosiaan kuten huomaatte, niin täältä Ilmoista näkee tosi hienot maisemat kuvattu täältä Yläilmoista. Ja aurinko tosiaan paistaa, että nopeus on suurin piirtein 100 mailia nyt, eli semmoset 160 kilsaa tunnissa. No niin, ja nyt tulee pieni kaarros vähän vasemmalle päin tässä ja Siinä on vähän rautatietäkin näkyy siinä ja Otavan asemaa tosiaan tossa on Otavan asema tosiaan, joo. Ja huomaa tosiaan, niin Otava on tommonen pieni, tommonen taajama, ei mikään iso, että noin 10 kilometriä Mikkelin keskustaan on Otavasta. Kylläpäs ihanaa viileesti puhaltaa jalkaan, tosta jalkatilaa puhaltaa nyt vähän viileesti ja ei ollenkaan haittaa, että ihan hyvä. Tän näköinen ohjaimista tässä. Mittareita on paljon ja tiedostelumittari on siinä. Kyllä näytä, nopeusmittari on siinä, että se on tosiaan 100 mailia suurin piirtein, että GPS-laite siinä ja sekin siinä, niin. Mutta eihän tässä. Joo, ei tässä tosiaan kummempaa, että me jatketaan lentolenkkiä tässä ja kuvaan tän lentokoneen sitten lähempään tän lentolenkin jälkeen, että jatketaan tässä lentelemistä.